Et joo, jos mä jotain tekisin toisin. Hyvä! Kesti. Mulla inhos olla siinä. Mä aloin olla todella loppu siihen tilanteeseen. Et ihan oikeesti. Tämmösiä öitä. Onks sun pikku iltavilli päällä? Turu! Mä voin vaan aikaisemmin antaa hänen ihan vaan olla. Äitille toasteja, juustolla ja paprikalla ja lunalle banaanimustikkapuuro. Tänään herättiin kyllä, tai noustiin yllättävän myöhään tai tavallista myöhempään, koska kello on nytten. Taitaa olla vähän yli 9. Ja Lunahan siis heräili jo tuossa 4.30, joka oli ja pikkusen liian aikaistaan vielä nousta. Niin otin sit siihen vielä meidän viereen, annan vähän maitoa ja jatkettiin siinä sitten kaikki vielä yhdessä unia. Joey nukkuu vielä. Me ollaan nyt tehty tälleen, että Luna on heräillyt aika aikaisin, niin ollaan sitten niinku aina vuorotellen aamuja. Niin toinen saa nukkua vähän pidempään, mutta siis en todellakaan valita siitä, että herätään aikaisin. Nimittäin Luna on nytten täällä uudessa kämpässä omassa huoneessaan nukkunut nytten. Hetkinen, tää taitaa olla jo yli viikon, puolitoista viikkoa nukkunut. Täysiä öitä. Eli yöimetykset on niinku, periaatteessa jäänyt, että nyt kyllä mä, että jos Luna oikeasti tuossa niin ennen viittä heräilee, niin sitten annoin kyllä maitoa ja toivon parasta, että vielä saisi nukuttua. Mutta siis kun tätä ennen, se on oikeasti, meillä oli 2 kuukautta, niin kuin 4 kuukaudesta siihen 6, maagiseen 6 kuukauteen, niin se oli semmoista ihan tolkutonta sekoilua. Herättiin just 2 tunnin välein. Mä aloin olla jo todella loppu siihen tilanteeseen. Ja sitten jotain todella maagista tapahtui, kun neiti täytti 6 kuukautta. Ja varmaan just niin kuin kiinteiden määrän lisääminen yhdistettynä omaan huoneeseen. Ja sitten ylipäätään se, että huomasin, että ehkä itsekin jotenkin vähän liikaa jopa silleen nukuttanut. Että olisi ehkä ollutkin ne valmiudet siihen itsenäiseen nukahtamiseen jo aikaisemmin. Mutta koska me oltiin ajateltu, että okei, no sitten tuossa 6 kuukauden iässä, niin me aloitellaan sitten vaikka jotain unikoulua. Onko se hyvä? Onko se hyvä? Mut kiinteet uppoo hyvin. Nää erityisesti aamupuuro. Välillä keitettynä. Välillä tälleen näistä valmiista pusseista, niin nää on kyllä suosikkeja. Mut nyt tällä videolla, niin tää nyt on niin kuin vauvavuoden 2/4. Eli 3 kuukaudesta 6 kuukauteen. Mitä kuulumisia, mitä kaikenlaisia muutoksia on tapahtunut, koska musta tuntuu, että tää on ollut todella semmonen merkittävä steppi. Toisaalta ei ole muusta vielä kokemusta. Omalla tavallaan jokainen niin kuin kuukausi on silleen tosi merkittävä, mutta erityisesti jotenkin tää, niin tällä videolla nyt vähän niin kuin kuulumisia sitten näistä viimeisistä kuluneista kuukausista. Niin, erityisesti vauvuoden osalta. Kun sieltä tuli muskuttaja. Ei! Niin.
tää on ihana ajatus tää, että me syödään tässä yhdessä tätä aamupalaa, mut kyllä tää usein menee näin, että äiti kahvi tuppaa jäähtymään tässä välissä. Joo. Yleensä no meidän aamupäikkärit alkaa no siinä kohtaa, kun on ollut 2 tuntia hereillä. Nyt tänään meni aika paljon myöhempään, mutta normaalisti kun hereillä jossain 6:30 aikaan, niin sitten on about siinä 9 aikaan. Ja nämä on yleensä aina päivän pisimmät päikkärit, niin se tarkoittaa sitä, että yleensä tässä kohtaa on aina semmoinen pari tuntia omaa aikaa. Ajattelin, että nyt voisi olla hyvä hetki raapustella vähän tätä vauvakirjaa, koska tää tuntuu olevan sellainen, että tää vaan jotenkin aina jää tän päivittäminen. Niin ennen kuin Luna täyttää 18, jos tänne saisi nyt vähän kirjoiteltua. Koska vaikka niinku siinä hetkessä tuntuu, että kaikki semmoset uudet oppimiset ja jutut ja tämmöiset, että nää niinku muistaa ikuisesti, niin ei niitä muista, jos ei niitä johonkin kirjoita. Niin nyt samalla kun mä kertailen teille näitä viime kuukausien kuulumisia, niin mä kirjoittelen niitä tänne. Mä voisin lukea teille, että mitä mä oon tänne nytten viimeisimpänä kirjoittanut 3. kuukaudesta. Tää on nyt vaan joku pieni pätkä täältä. Lentomatkat suju niin hienosti, mutta kantoreppua inhosit yli kaiken. Niinpä kannettiin sua aina kentällä. Edelleen olit niin pieni, että näytit, kun olisit suoraan sairaalasta lähtenyt reissuun. Yöt on edelleen pääosin superhyviä, mutta nukahtaminen erityisesti iltasi kestävälle ikuisuuden. Espanjassa yhtenä iltana nukutin lähemmäs 3 tuntia. Apua! Nyt siis tuntuu niin uskomattomalta, että oikeesti se on ollut noin hirveetä, eikä siitä ole ollut edes kauaa. Ja nyt vaan niin kuin riittää, että laske sänkyyn. Heräsit aina, kun yritin laskea sänkyyn nukkumaan. Elviksen Can't Help Falling in Love. Erityisesti isin laulamana saa sut aina rauhoittamaan. Se biisi on meillä edelleen. Siis se on oikeesti ollut niin kuin sitä on laulettu kyllä niin ihan pienestä lähtien. Ja se on edelleen sellainen, mä en tiedä mikä siinä laulussa on, mutta se saa niin kuin aina rauhoittua siitä laulusta. Ja erityisesti kun Joey sen laulaa, mä jopa kerran Joey oli viikonloppu poissa, niin sitten se laulo sitä loopilla tälleen. Me nauhoitettiin ja sitten mä tein vielä sellaisen videon, jossa oli Joeyn kuva ja sitten se ääni. Sitten jos tuli tiukka paikka, niin mä laitoin sen vaan soimaan. Sitten Luna tykkäs katella, niin mulla on semmoinen 10 minuutin loppuversio mun puhelimessa tuosta laulusta. Mut sitten 4. kuukausi. Musta tuntuu, että silloin niinku onni kääntyy, koska siihen saakka noi yöt oli ollut niin hyviä ja niillä öillä ja nukkumisella on niin iso merkitys ihan oikeesti siihen omaan jaksamiseen ja kaikkeen jaksamiseen. Mut siinä reilun 4 kuukauden iässä jotain vaan tapahtui. Mitään ei niinku periaatteessa muutettu, vaan jotain vaan tapahtui. Ja ne yöt muuttui ihan hirveäksi sekoiluksi ja sitä vaan kesti. Tuntui, että ne vaan pahenee. Jossain niin kuin pahimmassa vaiheessa heräiltiin ihan tunnin välein, joskus jopa 1.5 tunnin välein, että siitä nukkumisesta ei vaan siis kerta kaikkiaan tullut mitään. Ja mä jopa rupesin niin kuin öisin ottaa aina screenshotin, aina kun mä herään,
koska mä olin vaan niin sekaisin, että mä en edes muistanut, että onko siitä mennyt niin kuin puoli tuntia vai kaksi tuntia vai kauan, kun mä oon viimeksi noussut. Niin sitten oli kiva aina aamuisin katsoa silleen, että ei ole todellista. Että ihan oikeasti niin kuin tunnin välein on ollut hereillä ja sitten ei välillä edes nukkunut siinä niin kuin väleissä ollenkaan ja näin. Ja se siis vaan kesti ja kesti. Siis meni niin kuin sanottaisiko pari kuukautta ennen kuin sitten noista öistä päästiin niin kuin takaisin hyvään vaiheeseen ja oikeastaan siihen hyvään vaiheeseen vasta siinä kohtaa, kun me pari viikkoa sitten muutettiin ja Luna pääsi tuonne omaan huoneeseen nukkumaan. Ja varmasti siis iso syy, en tiedä onko noin nyt, oliko ne jotkut niin kuin 4 kuukauden pitkittyneet hulinat tai jotain tällaista, mutta varmasti siis joo, iso syy siihen, että miksi ne unet vaan tai yöt vaan meni semmoiseksi sekoiluksi, niin oli sitten varmasti vaan se, että tapahtuu niin paljon kehitystä. Ja se kyllä tuntukin siltä, että tuntui, että joka päivä niin kun Luna on oppinut jotain uutta. Maistelut aloitettiin myös silloin 4 kuukauden iässä. Täällä kehittyy nyt perunat ensimmäistä kertaa. Joey kokkaa Lunalle, koska tänään alkaa meidän maistelut! Let's try this. Mitä se on? Oliko se hyvää, kulta? Oliko se hyvää? Ja kaikki maistelut oikeastaan uppos aika hyvin. Me aloitettiin just perusperunaa, porkkanaa, pataatti. Pataatti oli ihan best. Maissista Luna ei tykännyt ollenkaan. Ja alku just mangot ja banaanit ja tämmöset, nekin oli vähän outoja. Mut päärynä oli ihan pop. Ja just pataatti oli ihan pop. Niin noita me aloitettiin kyllä heti silloin 4 kuukauden iässä maistelemaan. Ja sitten kyllä mä niinku aika nopeasti, tai oikeastaan tasan siinä päivänä, kun Luna täytti 5 kuukautta, niin ruvettiin myös sitä puuroa ihan maistelemaan. Siinä toivossa, että ne yöunet olisi siitä sitten lähtenyt parantumaan, mutta ei ollut mitään väliä. Vaikka me vedettäisiin niinku puuro kulhollinen illalla, niin sillä ei ollut mitään vaikutusta yöuniin. Nyt nukkunut sellaiset reilu pari tuntia, niin mä ajattelin tehdä sellaisen peliliikkeen, että nyt vielä kun se on tuolla vaunuissa, niin me lähdetään hakemaan yksi paketti, koska mun ei tarvi pukea uudestaan, kun me lähdetään hakemaan sitä pakettia, niin tää menee nyt tässä samalla. Eikä haittaa ollenkaan, jos se nyt tässä kohtaa ja vaikka vähän heräilisi, niin näin. Päädyinkin näkään vaunulenkille, koska mä olin ajatellut, että se paketti on ihan toisessa paikassa, missä se todellisuudessa sitten on, niin me tehdään tähän pieni lenkki. Mutta täällä on ihanat ruskomaisemat ja hän, jotka unia on vielä, niin mikäs tässä käppäillessä. Nyt on paketti saatu, Luna heräs ja siis olisin voinut odottaa vaikka siihen saakka, että Joey tulee takas, niin oltais voitu mennä tuolla autolla, niin tää olikin ihan eri paikassa toi paketti, mitä mä olin ajatellut. Ja se oli hieman isompi, mitä mä olin ajatellut, että se ei todellakaan mahdu noihin vaunuihin. Tähän tyytyväisenä heräili siis 3 tunnin päikkäreiltä. Ja itse asiassa se vielä, mitä tässä on tapahtunut viime kuukausien aikana, niin mun opasta on laitettu tähän ratasosioon. Ja se on kyllä ihan Lunan lemppari. Vaihdettiin siinä tasan 5 kuukauden iässä. Ehkä vähän ennen. Todettiin erittäin toimivaksi, koska Lunakaan ei enää viihtynyt hirveän hyvin siinä vaunukopassa, kun ei päässyt näkemään maisemia. Ai, oli makkoiset unet. Oh.
imetykset meillä on nyt aika silleen luonnollisesti ruvennut myös vähän vähentymään, koska no, noita yöimetyksiä ei ole tarvinnut puolentoista viikkoa tehdä. Mä en nyt niin naivio kuitenkaan, että mä ajattelen, että ne olisi nyt ehkä niin kuin ihan kokonaan jäänyt pois, mutta en tiedä. Voi olla, että meillä ei enää yövisin imetellä laisinkaan. Ja sitten kyllä niin kuin päivisin totta kai myöskin noita kiinteitä. Me nyt syödään kuitenkin 4 ateriaa päivässä jo, niin huomaa, ettei sitä maitoa sit tarvi ihan niin paljon. Onko se kiitos? Kiitos. Jaas. Mihin sä oot matkalla? Sitten katsotaan tää laatikko. Sänky katos. Tuli tää... siis Lunan sänky, semmonen prinsessa. Hän halusi tulla myös ruokailemaan, niin ei siinä mitään. Kaivettiin naksupussi esiin jo. Kyllä sillä aikaa, kun me lämmitään sulle oikeita ruokaa, niin otetaan viitus tälle tuommoista. Ole hyvä. Ole hyvä. Täältä tulee! Onko se tuo... Niin, onko se tuo kuulas? Missä on ruuvakirahvi? Missä se on? Missä on ruuvakirahvi? Joo, täällä! Hyvä, siellä se oli! Luna heräsi just toisilta päikkäreiltä. Joey tuli kotiin ja lähdetään nyt käymään kaupassa. Huomattiin myös, että toimii paremmin se, että mä istun ihan täällä etupenkillä ja hän saa itsekseen siellä puuhastella. Viihtyy paljon, paljon paremmin. Eli tässäkin asiassa niin olisi voinut vaan aikaisemmin antaa hänen ihan vaan olla. Ja kantoreppu on muuten nyt taas noussut suosikiksi. Alkuun Luna inhos olla siinä. Ja pitkälti sen takia, että se oli niinku naama tänne muhun päin. Mutta käänteentekevä juttu oli se, kun käännettiin naama toiseen suuntaan, niin nyt hän viihtyy tässä oikein hyvin. Ja sit musta tuntuu, että kun vähän kasvo, niin niinku istuu tähän silleen ylipäätään paremmin. Siinä. Pizza, pasta. Meillä tulee vielä raviolit tänään. Pasta. Turu. Turu. Ja ei kuulu enää inahdustakaan tuolta Lunan huoneesta. Siinä meni varmaan semmonen maks vartti, kun se jotain mylys sieltä itsekseen, mutta nyt nukahti. Ja tosiaan siis me tehdään vaan niin iltaisin, että mä vielä annan iltamaidot eri huoneessa, hämärässä tilassa, ja sitten Joey ottaa Lunan. Ja sitten sit siinä sanotaan hyvät yöt ja Luna lasketaan sinne sänkyyn.
yleensä siitä heti kun lähtee pois, sit se saattaa niinku, että se on enemmän semmoista negatiivisempaa ääntelyä, mutta ei, tai hyvin harvoin edes niinku itkua, vaan enemmän semmoista niinku peräänhuutelua. Ja sitten se aika nopeasti siitä kääntyy semmoiseksi jutteluksi. Ja sitten hän nukahtaa. Et joo, jos mä jotain tekisin toisin, nyt kun miettii näitä kuluneita kuukausia, niin olisi voinut kokeilla tota itsenäistä nukahtamista vähän aikaisemmin. Tosin siinä iso osa syy on just se oma huone, koska niin kun aikaisemmin Luna on nukkunut niin kun ihan siinä mun vieressä, niin silloin se on aika vaikea vaan silleen niin kun olla reagoimatta tai itse heräämättä, jos toinen siinä niin kun jotain mylyää, vaan sitten on ajatellut, että okei, no helpointahan tässä vaan niin kun nostaa tissille ja sitten se loppuu siihen. Mut joo, nää on näitä tällaisia. Ja totta kai siis voi olla, että kyllä niinku vauva kehittyy myös koko ajan, että ei välttämättä aikaisemmin olisi ollut samanlaisia valmiuksia nukahtaa itse. Mutta tosiaan ei siis mitään sen enempää niinku mitään vippaskunsteja tai kikkoja tehty tai mitään muutakaan, vaan ihan vaan yhtenä päivänä laskettiin hänet sinne ja totta kai niinku silleen kontrolloidusti seurattiin sitä, että niin kuin, muuttuuko se huutelu itkuksi ja kauan hän itkee ja mitä sen jälkeen tapahtuu ja tälleen näin, että oltiin ihan niin kuin kellon kanssa, mutta se ei edes kerännyt mennä siihen itkuun edes, että olisi tarvinnut niin kuin lähteä oikeastaan edes kellottamaan ja käymään siellä huoneessa, niin joo, hyvä näin, mutta olisi tietenkin voinut kokeilla vähän aikaisemmin, niin ei olisi tarvinnut itseään väsyttää noilla nukuttamisilla. Mutta nyt nautitaan tästä, kun taas nukutaan hyvin. Voi olla, että onni kääntyy taas sitten huomenna tai ensi viikolla tai ensi kuussa, ei voida tietää. Nyt nautitaan tästä ja mä päättelen tätä videota tähän. Kiitos, että oot kattonut. Laita peukku pystyyn, jos tykkäsit. Ja ei muuta kuin nähdään ensi videolla. Moi moi! Missä?